Mitä hyötyä tekoälystä on muusikolle? Soittaako se mukaan mun puolesta funkkibassoa robottikädellä? No ehkä ei vielä ihan, mutta osaa tekoäly poimia äänityksestä soittimet omille raidoilleen. Tällä videolla näytän, miten tekoäly toimii bändin apuna. Perustettiin Pasin, Jassen ja Teron kanssa vuosi sitten bändi. Kuutisen kuukautta treenattiin ja sitten pidettiin eka konsertti, nimittäin Rumpalin lasten synttäreillä. Päivän sangarit erityisen painokkaasti toivoivat, että älkää soittako siellä. Mutta 4 biisiä vedettiin kumminkin. Tässä aloitus klassikolla Crossroads. Mulla oli tällainen äänityskone huoneessa, että saatiin tallennettua legendaarinen eka keikka. Olisi kiva kuunnella erikseen, miten oma bassottelu sujui. Mutta miten sen saisi irralleen tuosta nauhalta? Siinähän on kaikki soittimet ja laulu samalla raidalla. No, apuun tulee tekoäly. Älypuhelimeen on nykyään tarjolla useitakin eri sovelluksia, joilla eri soittimet saa tallennettua omille raidoilleen. Mä näytän nyt, miten yksi niistä toimii, mutta samat musatemput voi aivan hyvin toteuttaa niillä muillakin äpeillä. Laitan kaikki muut soittimet paitsi basson pois. Ja näin soi keikka nyt. Kylläpäs murahtelee makoisasti mun musta musari Stingray, elikkäs Rausku. Samalla tavalla voidaan laittaa kuuluviin pelkästään rummut. Tai pelkästään kitara. Ja voihan sitä tehdä vaikka karaoke-videonkin, jossa on mukana kaikki muu paitsi laulu. Tässähän voi itse kukin ihmetellä, kuinka voi olla mahdollista saada soittimet eroteltua toisistaan jälkikäteen samalta ääniraidalta. Eikä sitä ihan tarkasti tiedäkään kukaan muu kuin kyseisen sovelluksen kehittäjä. Mutta tekoälyyn se perustuu, ja pohjimmiltaan juuri sellaisiin laskuihin, joita olen esitellyt tekoälyn taikaa videosarjassa. Mä laitan linkit siihen tähän ruutuun ja tonne alle selostukseen, voit käydä katsomassa. Uskomatonta kyllä, tekoälyn kanssa pääsee aika pitkälle käyttämällä alakoulun matikkaa. Oletko sinä käyttänyt tekoälyä harrastuksissasi? Kerro tuolla alla kommenteissa. Nähdään seuraavalla videolla. Ja muista ottaa pitkä matikka lukiossa. Se kannattaa.